Moi. Eduskunnan syyskauden ensimmäisessä varsinaisessa istunnossa tiistaina ensimmäisen puheenvuoron nappasi tietysti ystäväni ja vierustoverini Timo Heinonen. Aiheena oli ulkomaisen työvoiman saatavuusharkinta tässä keskustelussa. Mitä tämä tarkoittaa? Tämä ulkomaisen työvoiman saatavuusharkinta tai tarveharkinta, niin kuin myös sanotaan, tarkoittaa sitä, että jotta EU-alueen ulkopuolelta voisi tulla ihminen Suomeen töihin, hän tarvitsee oleskeluluvan ja sen saadakseen hänellä pitää olla työpaikka valmiina, pitää olla toistaiseksi voimassa olevat työpaikat, totta kai pitää noudattaa kaikkia Suomen lakien ja työehtosopimusten määräyksiä. Mutta tämä ei riitä. Sen lisäksi tämän yrittäjän, työnantajan pitää kysyä työvoimaviranomaisilta, ELY-keskukselta, että onkohan täältä Suomesta löydettävissä sopivia työntekijöitä vai voinko palkata tämän tietämäni hyvän tyypin. Ja tämä ELY-keskus, virkamies, viranomainen harkitsee, että pitääkö tämän yrittäjän etsiä sopiva työntekijä Suomesta vai voiko hän palkata tämän EU-alueen ulkopuolisen työntekijän. Me pidämme tätä aivan järjettömänä. Jos ihminen on valmis tulemaan Suomeen tekemään töitä, jos yrittäjä on löytänyt hyvän, motivoituneen, tarmokkaan, osaavan työntekijän, jos palkka ja työehdot kaikki noudattavat Suomen lakia, niin eikö siinä ole riittävä peruste saapua Suomeen tekemään töitä, maksamaan veroja? Ei siihen enää tarvita sitä, että joku viranomainen välissä funtsii, että onkohan tämä yrittäjän löytämä työntekijä nyt sitten se, mikä pitää valita, vai voisiko täältä Suomesta, kun meillä on työvoimatoimiston kortistossa työttömiä suomalaisia, niin löytyisikö täältä parempi työntekijä? Ei se näin saisi olla. Tämä liittyy myös ajankohtaiseen maahanmuuttopolitiikkaan siinä mielessä, että moni niistä turvapaikanhakijoista, jotka tulivat silloin 2015 loppuvuodesta ja ovat saaneet kielteisen päätöksen varsinaiseen oleskelulupahakemukseen, joka perustuu kansainväliseen suojeluun, ovat hakeneet sitten työperusteista oleskelulupaa. Ja ajatelkaa, on joku maahanmuuttaja, turvapaikanhakija, joka parin vuoden prosessin aikana on löytänyt hyvän työpaikan, työntekijä on tyytyväinen, yrittäjä, työnantaja on tyytyväinen, ja tämä työsuhde olisi jatkuakseen. Niin sitten viranomaiset miettii, että onko tämä ihminen käännytettävä, koska Suomesta tai muualta periaatteessa löytyisi samalle alalle työntekijöitä. Eihän se näin saisi olla. Jos on tyytyväinen työntekijä, tyytyväinen yrittäjä, kaikkia lakeja ja sopimuksia noudatetaan, kyllä siinä on riittävä peruste työsuhteelle. Vielä sellainen yksityiskohta, että tietystikään tällaista kielteisen päätöksen saanutta turvapaikanhakijaa ei pitäisi käännyttää kotimaahansa, jos on vireillä hakemus työperusteisesta oleskeluvasta ja edellytykset sille näyttäisivät olevan kohdalla. Tämä tästä asiasta. Ja sitten lopuksi meidän kaikkien suosikkiaiheesta eli veroista. Viime päivinä ja varsinkin Helsingin Sanomissa on puhuttu paljon siitä, että mitä tapahtuu solidaarisuusverolle sen alarajalle vuonna 2019. No, tämä ei ole ollenkaan se kiinnostavin veroja koskeva kysymys vuonna 2019, eli budjettiriihessä kesällä 2018. Kiinnostavin kysymys on se, että mitä tapahtuu laajasti tuloverotukselle, sillä ellei mitään tehtäisi, niin palkansaajien verotus kiristyisi vuonna 2019 noin 300 miljoonalla eurolla. Me emme tietystikään kokoomuksessa pidä sellaista kehitystä positiivisena, vaan toimimme sen puolesta, että myös vuodelle 2019 tulee sellaiset veronkevennykset, ettei palkansaajien verotus kiristyisi. Hyvä lähtökohta koko tälle asialle on se, että verotetaan vähemmän sitä, mitä halutaan enemmän, eli työtä. Ja verotetaan enemmän sitä, mitä halutaan vähemmän, eli haittoja. Näin ollen on järkevää keventää työnteon verotusta ja siirtää painopistettä tältäkin osin sinne haittojen, esimerkiksi tupakan tai alkoholin verotukseen. Toivottavasti keskusta on meidän kanssa samaa mieltä, nimittäin kun tehtiin ensi vuoden tuloveroratkaisua, niin kesällä keskusta lähti siitä, että palkansaajien tuloverotuksessa ei pidä mennä palkansaajia vastaan ja keventää tuloverotusta. Lähdimme toisenlaisesta lähtökohdasta ja onneksi hallitus päätyi siihen, mitä Petteri Orpo ja kokoomus ajoivat, eli palkansaajien verotus ensi vuonna 2018, kiitos tehtyjen noin 300 miljoonan euron kevennysten, ei käytännössä kiristy lainkaan.
mutta palataan tähän noin vuoden päästä. Tämä tällä kertaa. Moi!